pelkästään jääkiekkoilija, jos se ei ole missi. On. Niin, ja samalla. Niin, tuskin kirjastossa ainakaan, mutta eiköhän sitä ihan... Missä ne jääkiekkoilijoita liikkuu? No missä niitä liikkuu? Muualla kuin jäähallissa. Ilmeisesti kesäsi terasseilla. Ja kerta pukukoppivierailulle päästiin, on tietysti kohteliasta viedä mukanaan tuliaisia. Itse asiassa mä voisin tässä vaiheessa, mä oon teille tämmönen tuliainen. Wunderbaumi. Ei me kyllä haista niin pahalle. Et se oli ehkä silloin joskus vähän nuorempana, että niitä ei pesty niin usein. Mutta nyt kyllä pestää joka harjoitusta ja pelin jälkeen. Niin ihan hyvältä tuon tuoksu. Mä luulen, että ei tehdä täällä mitään. No mut siinä teille kuitenkin Wunderbaumi. Joo, kiitos siinä. Siiderin maku ja tyylisin muotiviikoilta. Stoneford Press. Tammitynnyrissä kypsytetty aito omenasiideri Englannista. Ai, mikä tekee kodista kodikkaan? No, ainakin se, että se ei ole kliininen ja tason. Täällä pitää näkyä elomerkkejä. Ennen kuin minä esimerkiksi merkkaan lapsen pikkuskehityksen ovenkarkkiin, niin roskin pikkuskehityksellä. Muistoksi vyötärölle, ei hätää. Nyt Subway paahtopaistisupissa on kevyesti enemmän lihaa ja silti alle 6 grammaa rasvaa. Ne
kukaan.